Tein aiemmin videon siitä, mitä Microsoftin pitäisi tehdä tehdäkseen Windows 11 käyttökelpoisempi. Mutta koska epäilen, että he eivät välttämättä tee noita juttuja, ajattelin näyttää muutaman asian, millä saat tehtyä Windows 11 käyttökelpoisemman. Eli miten voit ottaa siltä pois päältä tarpeettomia juttuja, telemetriaa, seurantaa, vakoilua ja sen sellaista. Tässä videossa keskitytään semmoisiin keinoihin, mitkä eivät erityisesti vaadi, että asentaisit kolmannen osapuolen sovelluksia. Asennamme tässä yhden sovelluksen ja sekin tulee Microsoftilta itseltään, joten et tarvitse tässä lähteä luottamaan kolmansiin osapuoliin. Netti nimittäin on pullollaan erinäisiä sovelluksia, jotka lupaavat tehdä Windowsista yksityisemmin ja muuta, mutta jos et pysty eksplisiittisesti luottamaan kyseisiin sovelluksiin, saattaa niistä tulla kaikennäköistä ylimääräistä kivaa mukana, joten en lähde ottamaan niitä huomioon tässä. Lähdetään katsomaan siis, miten Windows 11 saa paremman. Ensin siivotaan turhat jutut työpöydältä. Esimerkiksi vasemmassa alanurkassa näkyy widgettipaneelia ja oikeassa taas Copilot. Molemmat voivat olla näppäriä, mutta jos et käytä niitä, haluat ehkä niistä eroon. Napsauta hiiren kakkospainikkeella tyhjää kohtaa tehtäväpalkissa ja valitse tehtäväpalkin asetukset. Täältä asetuksista voit sitten laittaa asioita pois päältä. Copilotin voit laittaa täältä pois päältä kääntämällä sen off-asentoon. Samaten kääntämällä widgetsin pois päältä pääset eroon tuosta alueesta tuolla alanurkassa. Täällä löydät myös muutamia muita asetuksia, mitä ehkä haluat muuttaa. Esimerkiksi jos et haluat tällaista isoa hakukenttää tänne alas, searchboxin voi muuttaa muuhunkin muotoon. Voit kokonaan piilottaa sen, jos et halua hakua tonne ollenkaan, mikä sinällään voi olla loogista, koska jos haluat hakea, sinun ei tarvitse tehdä muuta kuin avata käynnistä valikko ja alkaa kirjoittamaan ja hakuhan avautuu täältä suoraan. Jos haluat kuitenkin pitää hakukuvakkeen, valitse esimerkiksi pelkkä kuvake ja voit säilyttää sillä tavalla sen. Täältä voi valita muutamia erilaisia vaihtoehtoja tälle. Kaikki niistä oikeastaan ovat parempia kuin tuo oletus, joka vie hirvittävästi tilaa. Mikäli myös haluat siivota oikean alanurkan kuvakkeita, huomioita täällä on Other System Tray Icons, eli muut tehtäväpalkin kuvakkeet, josta pystyt kääntämään off-asentoon semmoisia kuvakkeita, mitä et halua katsella tuossa. Näitä pystyy poistamaan näkyviltä, jos haluaa. Tältä samasta paikasta voidaan muokata myös yhtä asetusta. Mikäli sinulla on nimittäin useita ikkunoita auki samasta ohjelmasta, niin hän ryhmittäytymät yhdeksi kuvakkeeksi, jota napsauttamalla pääset sitten näkemään, mitä ikkunoita tästä oli auki. Mikäli tämä ärsyttää, tehtäväpalkin asetuksista löytyy tähän ratkaisu. Etsit täältä kohta Taskbar Behaviors, avaa se, ja sieltä löydät kohdan Combine Taskbar Buttons and Hide Labels. Voit kääntää tämän Never-asentoon, ja tällöin nämä kuvakkeet näkyvät yksittäisinä sen sijaan. Tämä voi olla näppärä, mikäli tykkäät vanhasta käyttäytymisestä. Itse tykkään ryhmitellä nämä kuvakkeet, mutta jotkut tykkäävät luottaa tuon pois käytöstä. Tämän hankalampaa ei ole muuttaa muutamia perusasioita täältä. Nyt kun täällä asetuksissa olemme, hypätään tänne Personalizationin etusivulla ja tehdään täältä vielä hieman muutoksia. Nimittäin kun avaat tämän, yksi paikka mitä saatat haluta muuttaa on Start, eli tuo käynnistä valikko. Täältä nimittäin voi valita hieman minkä näköinen käynnistä valikko on. Voit valita tänne enemmän kiinnitettyjä sovelluksia. Tämä tarkoittaa sitä, että kun käynnistä valikko avataan, täällä on enemmän näitä kiinnittämiäsi sovelluksia ja vähemmän suositeltuja tiedostoja tuossa alapuolella. Mikäli et käytä näitä suosituksia, tämä on oikeastaan aika hyvä vaihtoehto ottaa. Voit valita myös enemmän suosituksia, jos haluat mennä toiseen suuntaan, mutta More Pins-vaihtoehto on todennäköisesti minkä haluat ottaa. Alapuolelta voit ottaa pois päätöstä myös muutamia ärsyttävyyksiä, esimerkiksi Show Recommendations, Tips and Shortcuts, joka voidaan ottaa pois päältä, ja näin käynnistä valikko on heti jonkin verran mukavampi. Palataan takaisin personoinnin etusivulle. Toinen kohta, mitä saatat haluta muokata, on värit, eli colors. Täältä voit nimittäin ottaa pois päältä läpinäkyvyysefektit. Mikäli et halua läpinäkyvyyksiä, käännä tämä off-asentoon. Tällöin esimerkiksi kun käynnistä valikko avataan, siitä ei kuulla läpi taustalla olevat elementit, ja tämä voi tehdä käyttöliittymästä hieman koherentimman ja selkeämmän. Tietysti jos pidät läpinäkyvyyselementeistä, jätät tämä päälle. Ovathan nuo ihan tyylikkäitä. Nytkin esimerkiksi käynnistä valikon takaa näkyy tällä tavalla väreinä hieman, mitä siellä takana näkyy. Tämä on toki hieman makuasia. Hypätään sitten Privacy and Security-kohtaan. Täältä voit määrittää monia yksityisyyteen liittyviä asetuksia. Yksi ensimmäisiä kohtia täällä on Find My Device, eli laitteen paikallistaminen. Tämä on hyvä kääntää pois päältä, mikäli et halua lähettää Microsoftille sijaintiasi. Toisaalta, jos jäädät tämän pois päältä, et voi myöskään paikantaa laitetta, jos se vaikkapa varastetaan. Huomioi, että jos sijaintipalvelut ovat pois päältä, tätä asetusta ei voida laittaa päälle. Toinen kohta, mikä täällä on oleellista, on yleiset asetukset, eli General. Täällä kannattaa tietysti ottaa heti pois päältä ylhäältä tämä ensimmäinen optio, eli annatko mainosten näyttää sinulle personoitua sisältöä käyttäen mainostus-ID:täsi. Mikäli poistat tämän päältä, mainokset eivät pysty tunnistamaan sinua yhtä helposti, sinulle ei voida näyttää personoituja mainoksia.
Oikeastaan kaikki seuraavat kohdat voidaan täältä kääntää pois päältä. Haluatko, että verkkosivut pystyvät näyttää sinulle relevanttia sisältöä vai poimien sen, mikä kieli sinulla on. Tämä saattaa olla tekniikka, millä sinut voidaan myös tunnistaa. Poista myös päältä se, että antaisit Windowsin parantaa käynnistä valikkoa ja hakutuloksia jäljittämällä tiettyjä juttuja, esimerkiksi sitä, mitä sovelluksia käynnistetään. Sitten ennen kaikkea poista päältä näytä ehdotettu sisältö asetuksissa, et halua todennäköisesti näitä, koska tämä on käytännössä mainoksia. Viimeinen eli ilmoitusten näyttäminen asetussovelluksessa on ihan ok asetus, se voi jättää päällekin. Palataan takaisin äskeiselle sivulle. Toinen kohta täällä on speech. Täältä pystyt määrittämään puheen tunnistukseen liittyvät asiat. Jos käännät tämän off-asentoon, puhetta esimerkiksi puheen tunnistuksen kanssa ei lähetetä Microsoftille. Tällöin tosin et voi käyttää puheen tunnistusta käyttäviä sovelluksia. Mikäli et käytä puheen tunnistusta muuten, tämä kannattaa ottaa pois päältä. Sen jälkeen löytyy Diagnostics and Feedback. Tämä on hyvin tärkeä. Täältä nimittäin voidaan valikoida, mitä dataa lähetät Microsoftille. Oletuksena Windowsista ei voida ottaa pois päältä sitä, että dataa lähetettäisiin, mutta voit erikseen valita, haluatko lähettää ylimääräistä diagnostista dataa täältä, mikä kannattaa kääntää tietysti off-asentoon. Täältä löytyy joukko muitakin asetuksia, mitkä haluat ehkä kääntää pois päältä. Esimerkiksi äskeinen Inking and Typing-asetus, mukautetut kokemukset ja diagnostiikkadata. Kaikki on hyvä kääntää off-asentoon. Löydät täältä myös deletoinnin, millä voit poistaa sen diagnostiikkadatan, mitä Microsoft on jo kerännyt tästä laitteesta. Pohjalta löytyy myös yksi kohta Feedback Frequency, josta voit määrittää, miten usein Windows kysyy sinulta palautetta. Tämä on tietysti hyvä kääntää ei koskaan asentoon, ellet halua vastailla palautejuttuihin. Activity History on myös yksi kohta, mitä saatat haluta muuttaa. Oletuksena tälle laitteelle nimittäin tallennetaan se historia, mitä olet availlut ja mitä tehnyt. Tämä ei välttämättä ole ongelmallista, koska niin kuin sanottua, tämä tallennetaan tälle laitteelle, mutta jos et halua sellaista tallennettavan edes tälle laitteelle, käännä tämä off-asentoon. Täältä voit myös deletoida tuon kyseisen historian. Seuraavana löydät täältä Search Permissions-kohdan. Täältä voidaan määrittää muutamia asioita. Ensinnäkin Windowsin sisäisessä haussa onko Safe Search käytössä. Mikäli käännät tämän off-asentoon, myöskään kummallisia aikuisille suunnattuja juttuja ei filtteröidä pois. Vierittämällä hieman alaspäin löydät myös Cloud Content Search-kohdan, mikä suomeksi tarkoittaa sitä, että kun teet hakuja Windowsin haulla, sinne voi tulla sisältöä OneDrivesta, SharePointista, Outlookista, Bingistä ja muista palveluista. Mikäli tämä ei kuulosta joltain, mitä haluaisit olevan käytössä, voit kääntää Microsoft-tilin tai työtiliin liittyvät asiat pois päältä tästä. Täältä löydät myös tämän laitteen hakuhistorian, jonka voit myös tarvittaessa kääntää pois päältä sekä deletoida. Tämän jälkeen hypätään järjestelmäasetuksen eli System. Valitset täältä kohta Notifications eli ilmoitukset. Sitten pitää vieritellä aivan pohjalle, josta löytyy Additional Settings eli lisäasetuksia. Kun tämän avaat, löydät täältä 2 ruksiruutuun kohtaa, mitkä on selkeästi piilotettu oikein tarkoituksella. Ensimmäinen niistä, että näytetäänkö Windowsin tervetuloa-kokemus silloin, kun päivityksiä on asennettu. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että aina kun päivityksiä, isompia sellaisia asennetaan, Windows käy läpi sen aloitusjutun, millä se yrittää tyrkyttää sinulle omia palveluitaan. Ota tämä ehdottomasti pois päältä. Toinen kohta on vähemmän ehkä pakollinen. Haluatko saada vinkkejä Windowsin käytöstä Windowsia käytettäessäsi? Osa näistä on itse asiassa ihan hyödyllisiä, mutta mikäli haluat kaikki ylimääräiset härpäkkeet pois päältä, tämänkin voi ottaa pois päältä. Sitten vielä yksi juttu. Saatat haluta vaihtaa käyttäjätilisi paikalliseen tiliin. Nykyisellään Windowsiin on pakko kirjautua niin, että tilissäsi olisi Microsoft-tili mukana. Tosin Microsoft-tilillä olevaa tiliä ei ole pakko pitää ainoana. Kun olet kerran kirjautunut Microsoft-tilillä, voit tehdä tietokoneellesi uuden tilin. Tämä tehdään menemällä Accounts eli tilit kohtaan tältä sivusta, vierittelemällä hieman alaspäin ja etsimällä Other Users eli muut käyttäjät. Tämän alta voit sitten komentaa Add Account, jonka jälkeen sinulle tyrkytetään, että he haluat varmaan lisätä toisen Microsoft-tilin. Valitse pieni sininen teksti, että sinulla ei ole toisen henkilön sisäänkirjoitumistietoja. Pienen hetken jälkeen valitse sitten vielä, että lisää käyttäjä ilman Microsoft-tiliä. Ja sitten pystyt antamaan uudelle käyttäjälle haluamasi nimen ja salasanan. Käy läpi tämä prosessi ja sinulla on hetken päästä uusi käyttäjä tietokoneellasi. Kun uusi käyttäjä on lisätty, se tulee näkyville tänne. Esimerkiksi tässä on aikaisemmin lisäämäni demoniminen käyttäjä. Käyttäjätasoa voidaan mukauttaa avaamalla se tällä pienellä nuolella, valitsemalla Change Account Type eli muuttamalla tilin tyyppiä. Ja jos tarvitset antaa tälle korkeammat oikeudet, voisit määrittää se myös Administrator eli ylläpitäjä käyttäjäksi. Tämä ei välttämättä tietoturvan puolesta ole kauhean järkevä. Jos haluat vaihtaa käyttämään tätä paikallista tiliä, napsauta käynnistä valikkoa, etsi sieltä käyttäjänimesi ja napsauta sitä.
Sen jälkeen etsit täältä nappi ja täältä voit kirjautua ulos tai vaihtaa käyttäjä siirtyäksi toiseen käyttäjätiliin. Sitten tietysti poista kaikki tarpeettomat sovellukset, mikä onnistuu nykyään helposti. Kun avaat käynnistä valikon, joko tässä pikaisella kiinnitysalueella tai sitten kaikkien sovellusten seasta voit poistaa appeja easysti. Napauta vaan kakkospainikkeella ja sitten komennat täältä uninstall eli poista. Älä epähuomiossa käytä esimerkiksi aloituksesta kiinnityksen poistoa, se on aivan eri juttu. Mutta tällä tavalla voit poistaa sellaisia sovelluksia, mitä et tarvitse, mitä Windows on asentanut tänne automaattisesti. Huomioita voit tehdä saman näissä kiinnitetyissä sovelluksissa. Täällä se on esimerkiksi kiinnitetty LinkedInin tähän etusivulle, niin napsautan kakkospainikkeella, komennan uninstall ja vahvistan ja pääsen sovelluksesta eroon. Sitten vielä yksi juttu, mitä ei voi oikeastaan parantaa. Windowsin haku nimittäin on aika lailla kuraa. Nykyisin kun sillä lähtee hakemaan jotain, kyllä sen sovelluksetkin löytää, mutta koska sillä on tapana lähteä hakemaan sisältöä netistä, se ei välttämättä ole se, mitä haluat käyttää. Suuntaa Microsoft Storeen. Etsi sieltä PowerToys ja käy asentamassa se. Itse olen sen jo tänne asentanut. Käynnistä sitten PowerToys ainakin yhden kerran. Etsi sen sivupalkista PowerToys Run ja ota se käyttöön. Voit täältä vaihtaa sen pikapainiketta, jos haluat, se on oletuksena Alt ja välilyönti. Mitä tämä nyt sitten tekee? Kun haluat käynnistää ohjelmia, paina Alt ja välilyönti ja lähde kirjoittamaan niiden nimiä. Ja tällä tavalla saat käynnistettyä minkä tahansa sovelluksen hetkessä. Painat vain Alt ja välilyönti, kirjoitat kyseisen sovelluksen nimen ja voit nuolinäppäimellä selata, jos sovellus ei ole listalla ensimmäisenä. Tämä osaa löytää myös tiedostoja ja muuta mukavaa tietokoneeltasi. Tämä itse asiassa osaa myös mennä nettisivuille. Eli jos syötät tänne www-osoitteen ja painat enteriä, se tuuppaa sen selaimeesi ja pääset kyseiselle nettisivulle. Jos menemme takaisin tänne PowerToys-sovellukseen ja valitset täältä PowerToys Runin, voit vieritellä alaspäin muuttaaksesi tämän asetuksia hieman. Ja yksi mikä tässä on mielenkiintoista on se, että voit itse asiassa valita mitä kaikkia juttuja tämä hakee. Esimerkiksi kun vierittelen tästä alaspäin näen, että siellä on laskin, eli voit syöttää sinne suoraan laskuja. Voit liikkua sillä kansioihin, voit käyttää sitä hakeaksesi tiedostoja, voit hakea sille sisältöä halutessasi OneNoteista ja monista muista paikoista. Mutta voit ottaa myös käytöstä neitä juttuja, mitä et halua. Esimerkiksi jos et halua, että sillä haetaan webistä sisältöä, web search-kohta voidaan laittaa pois päältä, jolloin tämä ei tee nettihakuja. Mutta muuten voit jättää päälle tänne kaiken, mitä haluat. Sitten vaan unohdat tämän hakutoiminnon, mikä Windowsissa on suoraan, ja lähdet käyttämään Alt-välilyöntiä. Tämä on huomattavasti parempi kuin Windowsin sisäinen haku ja erittäin mukava erilaisten sovellusten käynnistämiseen ja tietysti kaikkeen muuhunkin. Ja lisäksi se on pahuksen nopea ja osaa kaiken näköistä muutakin, kuten esimerkiksi laskutoimituksia. Näillä keinoilla Windows 11 voit muuttua mukavammaksi. Tietysti osa näistä keinoista voi olla vähän makuasia juttuja, koska jos vaikkapa käytät Copilottia, ei sitä välttämättä halua laittaa pois päältä. Jos joku näistä ominaisuuksista on tarpeellinen, jätä ihmeessä päälle, äläkä lähde sulkemaan sitä. Mutta jos näistä vinkkeistä oli apua, kerro ihmeessä kommenteissa, mikä auttoi ja mitä olet itse tehnyt tehdäksesi Windows 11 vähän mukavamman käyttää. Jaa tämmöiset jutut kommenteissa, niin muutkin pääsevät nauttimaan lisävinkkeistä. Samalla kun kommenteissa olet, kannattaa käydä tilaamassa tämä kanava, sillä tavalla opit uutta digitaalista taidoista, tekoälystä ja muusta sen sellaista joka päivä. Kannattaa myös, jos haluat tukea kanavaa, ryhtyä kanavan jäseneksi YouTubessa. Jäsenet nimittäin pääsevät katsomaan tulevat videoni etukäteen ja pääsevät sillä tavalla ihmettelemään sellaista videotuotantoa, jossa saattaa mennä useampia viikkoja ennen kuin ne julkaistaan muiden näkeväksi. Jäsenet saavat muutamia muitakin etuja, plus sitten tukevat kanavaa toiminnallaan. Olen jäsenistä hyvin kiitollinen, kuten myös kaikista kommenteista, tykkäyksistä ja muista, ja myös siitä, että katsoit tämän videon. Webope kiittää ja kuittaa.